No niin, siinähän sitä on juhannusruusut kukkimassa parhaillaan. Niitä on tuo muuallakin lisää. Mut ihan hyvin nää kukki, että tässäköhän tulee ihan se hunaja ja näin tuoksuu näistä. Kyllä ne ihan hunajalle tuoksuu nää kukinnot, että ei ihme, jos mehiläiset ja muut hyönteiset sekoo niitten tuoksusta. Tuleeko niin sanottua kukkakuvaa? Tässä aika lailla, joo, kukkakuva toiminto tuli. Jees, mutta täällä on sit täällä joo, oikee ehtinyt puutarhahommia tekee. Tossa on tammen taimi. Se ei vaan näy ihan vielä. Tässä on lisää ja tuolla. Sit kun mennään tänne päin, niin tässä talon nurkalta alkaa tonne asti ulottuu. Aha, siellä on joku. Näkisköhän sinne. Ei nyt ihan. Tikkaat näkyy siinä. Aika hyvää kuvaa tää kyllä ottaa ja sillä siinä kasvaa kataja tuossa kuvan keskellä. Se on pikkasen kuollettanut itteensä, mutta päissä on jonkun verran tosta kasvua. Mut semmoista, että tämmösiä juhannustunnelmia täältä päin. Pistetään nyt tää video tonne videopalveluun sitten vähän myöhemmin. Terävä piirtokuva pitäis tän periaatteessa ottaa. Näin ton tamme ikä oikeestaan tiiä. Mut se oli siinä jo silloin, kun minä olin sain pieni. Ja itse on 80-luvun alussa syntynyt. Mut tommosta.